Moikka moi! Kiva taas nähdä. No, yksi kysymys, mikä hajuvesiharrastelijoilla saattaa herätä, on se, että kannattaako hajuvesiä ostaa joululahjaksi tai lahjaksi nyt yleensäkin. Eikä tarvitse olla välttämättä hajuvesiharrastaja, jos muuten vaan mietit, olet joululahjaostoksilla ja mietit, kannattaako niitä ostaa vai ei. Mikä on niinku mun neuvo tähän asiaan? No, tietysti nyt kun minä olen hajuvesiharrastaja, niin mun neuvohan on tietysti se, että kannattaa ostaa, koska hajuvedet ovat aina kivoja ja ne ovat hyviä lahjoja. Mutta nyt kannattaa ensinnäkin tietää, että käyttääkö tämä henkilö ollenkaan hajuvesiä, onko hänellä mahdollisesti jotain allergioita, tai jos hän ei muuten vaan tykkää käyttää hajuvesiä. Toinen asia on se, että mistä tämä henkilö pitää. Niin kuin tiedämme, niin hajuvedethän on todella subjektiivinen asia ja kaikki eivät pidä samoista asioista. Niin mun suositus on se, että ostat jonkun perus hyvän designer-tuoksun. Ei välttämättä mitään hirveän erikoista tai välttämättä kallista, koska ettei käy niin, että henkilö ei pysty käyttämään sitä tuoksua ja se on käytännössä hukkalahja tai no, en mä tiedä voiko lahja nyt olla huono, mutta tajuatte kuitenkin sen pointin. Eli jos mä lähtisin jollekin miehelle ostamaan hajuvettä, niin joku nyt jo kulunut Diorin Sauvage on esimerkiksi todella hyvä vaihtoehto. Joo, on jo aika lailla nähty, mutta toisaalta yleensä ihmiset kyllä pitävät tästä ja sellainen perustoimiva tuoksu. Sitten Paco Rabannein 1 Million-sarja, joo, rupeaa olemaan aika lailla nähty, mutta toisaalta nekin ovat sellaisia hyvin toimivia tuoksuja. Jean-Paul Gaultierin Le Mail-sarja on mun mielestä tosi hyvä. Le Mail, Le Parfum ja Le Mail Elixir toimivat. Armanilla on näitä ja ihan näitä siis perustuoksuja. Naisille tietysti samalla lailla Dior, Chanel, Coco Mademoiselle, mitä näitä on, J'adore voisi olla. Jean-Paul Gaultierilla on mielenkiintoisia naisten tuoksuja. Ja sitten miksei esimerkiksi nämä perus Victoria's, en mä tiedä tarviiko niitä jos sanoa, että onko se perustuoksuja, mutta Victoria's Secretin tuoksut on mun mielestä aika lailla hyviä ja hinnoiltaankin suhteellisen hyvin hinnoiteltuja. Eli jos nyt kävisi niinkin, että se hajuvesi ei olekaan niin hyvä, niin ei nyt tule sellaista tappiota. No, ehkä huono pointti, mutta joka tapauksessa mä tiedän, että aika moni käyttää Victoria's Secretin tuoksuja. Se, mitä mä en lähtisi tekemään, erikoisia tai kalliita tuoksuja. Esimerkiksi Diorin Fahrenheit, joo, klassikko tuoksu, tosi kiva, merkkikin Diori taas kerran, mutta niin kuin varmaan aika lailla tiedämme, niin herättää monenlaisia mielipiteitä ja kaikki eivät todellakaan pidä tästä tuoksusta. Eli nyt jos henkilö ei ole sellainen niin kuin harrastaja, niin en ostaisi tätä tuoksua, ellei sinä niin kuin se lahjan antaja oikeasti pidä tästä tuoksusta ja ostat vaikka sen puolisolle tai vaikka faijalle tai kelle tahansa nyt ostatkin, niin sillä lailla. Ja sitten toinen on todella kalliit tuoksut, esimerkiksi Louis Vuittonin Ombre Nomade, joo, hyvä tuoksu. Suurin osa ihmisistä kyllä siitä pitää, mutta kyllähän se herättää monenlaisia mielipiteitä. Ja nyt jos vaikka käviskin näin, että henkilö ei esimerkiksi pidä tästä tuoksusta, niin on se aika harmillista, että ollaan nähty vaivaa ja sitten tuoksu ei mekkää käyttöön. Eli olisin tietyllä lailla vähän varovainen tällaisen erikoisempien tuoksujen kanssa. Mutta jos olet varma, että henkilö aivan varmasti tykkää tästä ja luotat omaan enääsi, että kyllä, tämä on juuri hänelle oikea tuoksu, niin anna palaa, koska no hei, onhan nyt Louis Vuittonin joku tuoksu tai yleensäkin lahja Louis Vuittonilta, onhan se hieno asia, eli sikäli anna palaa, mutta ole varovainen. Mutta sitten viimeisenä se, minkä mä nyt ihan oikeasti välttäisin, on todella haastavat ja erikoiset tuoksut. Taj Mahalin
Mukhalat al-Shams tuoksu. Joo, hinnalla ei ole todellakaan pilattu, eli hinnan puolesta voisi tätä suositella. Mutta kun tämä tuoksu itsessään on niin erikoinen, niin polarisoiva, jos yhtään luette esimerkiksi arvosteluja tai kuuntelette minunkin juttuja, niin tiedätte, että tämä tuoksu ei todellakaan sovellu kaikille. Niinpä, joo, se on niinku hauska lahja, ja todellakaan, että ei tule vararikkoa niin sanotusti. Ei harvita, vaikka se menisi käyttöön, ja toisaalta voidaan me olla siinä mielessä ajatella, että tämä tuoksu on sellainen hupituoksu, ja sille henkilölle on vaan hauska saada tällainen tosi erikoinen hajuvesilahjaksi, että hän voisi itse sitä tuoksutella ja vaikka ihan vaan naureskella, tai tällaisiakin tuoksuja on, että hahaha. No miksei, tai jos henkilöllä on ennestään monia tuoksuja, niin silloin kanssa tällainen lahja voi olla ihan kiva. Mutta jos henkilö ei ole niinku tutustunut haastaviin tuoksuihin, niin aika lailla mä kyllä välttäisin tällaisen hankkimista. Eli kertauksena, välttäkää liian haastavia tuoksuja, etenkin jos tiedätte, että henkilö ei ole mikään hajuvesiharrastelija. Älkää ostako sellaisia turhia lahjoja kuitenkaan, että se on sitten ikävää. Et jos te haluatte, pysykää sellaisissa suuren massan tuoksuissa, niissä tuoksuissa, joista ihmiset yleensä pitävät, niin silloin ette mene vikaan. Eli kertauksena vielä pitkä vastaus lyhyen kysymykseen, mutta mun mielestä tuoksut ovat aina hyvä lahjaidea, mutta olkaa silleen varovaisina. Ja joka tapauksessa ostatte te sitten lahjoiksi niitä tuoksuja joko itsellenne tai jollekin muulle, niin minun suositus niin kuin aina on se, että kokeilkaa itse niitä tuoksuja joka tapauksessa, että älkää ostako ihan mitä tahansa laatikkoja pulloa yhtään niin kuin testaamatta sitä, koska silloin tosi herkästi mennään metsään. Näin. Mutta ei muuta kuin tuoksurikkaita hetkiä teille, toivottavasti joulupaketeissa ja miksei muissakin paketeissa myöhemmin tuu kivoja tuoksuja teille. Ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Se on moi moi!